Hello, ja mennään päivän sisällön eli contentin pariin. Ja tänään aiheena on Chick Corea ja Chick Corean oikeastaan hetki puhutaan tämmöisestä kokonaisuudesta kuin Children's Songs. Jokaisesta Korean teoksesta voisi tehdä kokonaisen tämmöisen videosarjan. Erittäin laaja, laadukas tuotanto. Korea on, oli siis jazzpianisti, säveltäjä ja erittäin vahva säveltäjä. Teki varmaan tämmöisen reilun 50 vuoden uran pianistina ja säveltäjänä, ja siihen kyllä sisältyi vaikka mitä. Eli hyvin laaja tuotanto. Ja mä haluaisin joihinkin asioihin palata vielä joskus tulevaisuudessa, esimerkiksi semmoiseen kokonaisuuteen kuin Three Quartets vuodelta 1981. Okei, tänään mä tein siis tonne. Ja niin edespäin. Tein tämmösen reelin, jossa soitin korean sävellystä Children's Songs 2 kitaralla. Ja no, itse asiassa Children's Songs on, nuotit näyttää tällaiselta. Pianosävellys. Pianosävellyksiä, eli 20 kappaletta kosketinsoittimilla. Ja tää historia mulla on se, että mä oon treenannut muutamaa paria näistä pianolla. Pianon kanssa mulla on paljon treenattavaa. Jotenkin se orientaatio laittaa mulla aivot solmuun. Se on huomattavasti kitaraa hitaampi oppia mulla. Mutta hei, hei, mä parannan koko ajan. On tässä tullut viikolla treenattua pari tuntia pianoa joka päivä. Eli Children's Songs levytys vuosi oli muistaakseni myös siinä 80-luvun alussa. Saattaa olla peräti 1980. Korea itse soittaa kappaleet ja ECM-levymerkin levy. Kannattaa kuunnella. Tosiaan pianollakin taittuu. Ainakin on hyvin treenattavaa. Mutta miten tämä taittuu kitaralle? Niin sitä aloin pikkusen tutkimaan. Tästä on tehty semmoinen soolokitara sovitus. Ainakin internetin mukaan, mutta se tuntuu olevan lopussa se painos, eli ei saa mistään. Jos jostain löytyy Children's Songs for Solo Guitar, niin saa mulle vinkata. Okei, nämä kappaleet, hyvin moni perustuu aika yksinkertaiselle asialle. Monissa esimerkiksi on. Joku tuommoinen kuvio, joka on pianolla siellä vasemmassa kädessä läpi koko kappaleen. Ja tuohon päälle tulee oikealla kädellä melodioita. Eli tämä olisi kahdelle kitaralle suhteellisen helposti sovellettavissa. Mutta sitten jos
yrittää soveltaa soolokitaralle, tuleekin huomattavasti enemmän sitten hommia. Varsinkin, jos haluaa sen melodian sieltä esiin korrektilla tavalla. Sovellettavaa toki tulee olemaan. Pianolla on helpompi saada paksua harmoniaa. Kitaralla se ei välttämättä ole niin oleellista. Mutta hei, se mikä tekee koreasta hyvän säveltäjän ja mikä on mun mielestä aika usein hyvän säveltäjän merkki, on se, että kun tehdään kappale, niin se materiaali, jota käytetään, se musiikillinen materiaali, on aika rajattua. Ja tässä kokoelmassa tosiaan oikeastaan näin on jokaisessa kappaleessa yksi kappale, yksi idea. Okei, tämmöistä puhetta Chick Corean Children's Songista. Onko mulla jotain jäänyt sanomatta? Käsikirjoita aina video. Eipä ole. Okei, hei, sisältö jatkuu joskus. Nytten tuolla pihalla on menossa tommonen piharemontti. Siellä on semmosia traktoreita, jotka päästää semmoista ensinnäkin meteliä ja sitten jos pitää vähänkään ikkunoita auki, niin tulee pakokaasua. Eli mä yritän nyt paeta täältä joksikin aikaa. Mut katsotaan, hei, se on ihan selvä, että sisältöä eli contenttia tulee, mutta milloin sitä tulee, niin en osaa vielä sanoa. Toivottavasti mahdollisimman pian. Moikka!